Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Olen tuossa miettinyt tuota Venäjän tilannetta. Nimittäin totalitaarisessa järjestelmässä on siinä mielessä hankala tilanne, että jos kiistat tulevat julkiseksi, niin silloin tapahtuu myöskin, tai se on merkki isommasta jakautumisesta. Ja tämmöinen totalitaarisen järjestelmän johtajan koko toiminnan idea on, että hän pitää tämän joukon yhtenäisenä ja hänelle kuuliaisena. Jos syntyy tällaista keskinäistä kilpailua, ristivetoa, erilaista näkemystä, niin tämän johtajan on hyvin vaikea tietää, miten hän hallitsee näitä eri ryhmiä. Aikaisemmin ei ole ollut ainakaan julkisuudessa mitään tällaista eri ryhmien, Putinin perinteisten tukiryhmien ja tämän Ukrainan sodan tai erityisoperaation tukiryhmissä ei ole ollut semmoista jakaantumista. Nyt siellä on kenraaleja antanut lausuntoja, tämän Tsetseni komentaja antanut lausuntoja ja sotakirjeen vaihtajat, joissa on hyvin kriittinen sävy. Ja ja myöskin siis sotilas, lehdissä, jotka raportoi tästä Ukrainan sodasta, jotka on itse asiassa siis Putinia lähellä olevia lähteitä, niin niissäkin on kriittisiä äänenpainoja. Ja ongelma on se, että Putinin kannalta, että ne äänenpainot, niin niistä voi, tai niissä on selvästi myöskin jonkinlaista Putinin Tuota, kritiikkiä Putinia kohtaan. Vaikkapa sellaista, että Putin ei varmaan tiedä, mikä on todellinen tilanne siellä Ukrainan joukkojen kesken, että hänelle joko vääristellään tai jopa valehdellaan siitä, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Tällaisessahan on kritiikki siihen, että se organisaatio nöyristelee Putinia, mutta siinähän on se kritiikki, että Putin ei todella tiedä, mitä tapahtuu. Ja Venäjän kansan kohdalla siis se, että tavoite on nyt ollut 300 000 ja soikupuun, että 200 000 miestä olisi saatu sitten reserviläistä ö, ikään kuin kutsuttua näissä osittaisessa liikekannalle panossa. Venäjällä on pitkän aikaa ajateltu ja puhuttu myöskin siitä, että todellinen tarkoitus on saada liikekannalle pano, koska nythän. Putinin selvänä tuota kohteena ei enää ole Ukraina, vaan koko länsi. Hän on antanut ymmärtää, että hän on tietyllä tavalla sodassa koko länttä vastaan, niin kyllähän silloin se varmasti se miljoona sotilasta tarvitsee. Mutta nyt on jo valtava määrä venäläisiä, näitä, joita pitäisi värvätä siihen sotaan, niin jo kadonneet ja lähteneet pois Venäjältä. Ja Tämä koko tilanne on siinä on se, että kuinka pitkälle oikeasti tämä tilanne on Putinin hallittavissa. Eli toisin sanoen Putinihan on tullut sillä tavalla paljon kannatusta, että hän on eriyttänyt, hän on puhunut erikoisoperaatiosta ja antanut näiden sopimussotilaiden tai ammattisotilaiden sotia. Ja tavallinen kansa on saanut semmoisen käsityksen, että Putin heistä huolehtii ja, ja, jollain lailla talousta siellä eläkeuudistus esimerkiksi jo romautti ihmisten e, varmuutta siitä, että Putin huolehtii heidän hyvinvoinnistaan, mutta kuitenkin ajatellaan, että mikä on vaihtoehto, olisi kaos ja paljon joku huonompi asia. Ja kun ihmiset e, totalitaarissa järjestelmässä, niin he Ilman muuta ajautuvat ihailemaan johtajaa. Se on yleisesti. Ihmistä on sellaisia, että jos he kannattamaan jotakin, he rupeaa fanittamaan ja ihailemaan sitä. Niinhän Suomessakin nähty, että jotkut. Tosi nyt se on alkanut vähän jo rivit rakoilla, mutta siinä aluksi Sanna Marin, kun teki näitä piletyshommia, niin sieltähän löytyi nuorisostolkeen semmoisia faniklappot, lupilaisia ja edelleenkin sitten ympäri maailmaa ihmisiä, jotka eivät tunne eikä tiedä todellista Sanna Marinin toimia, ettei hän ole, ole tuota kovin hienosti tuossa pääministerihommassa oikeasti pärjännykkään. Mutta joka tapauksessa tämmöisiä ihmisiä on, he seuraavat ja fanittavat ja se on sama, mitä Sanna Marin tekee. Mutta nyt on ruvennut siellä Sanna Marinkin joukoissa vähän miettittymään, että on nyt jo piletetty ja se, että mitenkäs nämä vakavat asiat, joita pitäisi hoitaa, he ovat katsoneet ihmiset, Sanna Marin kannatteistakin osa Sanna Marin käytöstä, että silmät seisoo päässä siellä, kun oli tämä perussuomalaisten välikysymys, niin ei se vaikuta semmoiselta ihmiseltä, joka, joka hän puhuu edelleenkin, niin kuin hän on tämmöistä yleistä höpinää, mutta, mut semmoinen vakuuttavuus on häneltä karsinut aika monen silmissä. Ja samoin saarikko. Ja siis koko tämä hallitus on ruvennut vähän suomalaisia epäilyttämään. Eli se on tullut repeänä. 70 prosenttia suomalaista eivät hyväksy sitä, miten vanhusten hoitopalvelujuttuja tämä hallitus on hoitanut. Se on oire ja varsinkin 72 prosenttia naisista ei hyväksy. Eli tavallaan tämä hallituksen ja Sanna Marin kultti, sitä voi verrata siinä mielessä, että siinä on samanlaisia piirteitä, on tullut ristiriitoja ja on asioita, jotka nyt sitten selvästi on kriittisiä Sanna Marin kohtaan. Mutta jätetään nyt tämän Sanna Marin pois, tuota, puhutaan nyt sitten ja tutkitaan tätä Putinin tilannetta, mutta näissä kaikissa on yhteneviä piirteitä. Jos Suomi olisi tämmöinen diktatuuri, niin aivan samat jutut varmasti Sanna Marinin kanssa mentis läpi, paitsi että tietysti Putin on paljon kovempi luu kuin Sanna Marin. Jos Sanna Marin joutuu todelliseen kriisiin, niin hän pystyy siitä. Sehän näkee. Jo, jo pelkästään jos hän joutuu hankalaan tilanteeseen, hän pakenee sitä. Sehän on ollut niin kuin koko hänen periaatteensa, niin, niin se tulee näkyviin. Mutta mennään nyt siihen Putiniin. Niin tämä Venäjän tilanne on tosiaan siinä, että tuo kritiikki, jos se vaikka se ei suoraan heti Putinin kohdistuisikaan, niin periaatteessahan on kysymys siitä, että mikä tahansa kritiikki Venäjän hallintoon ja johtoon, kyllä se tavallaan osuu Putiniakin päin, koska Putinhan johtaa sitä, hän valitsee sen hallinnon ja vaikuttaa siihen, niin kaikki ajattelevat. Ja nyt sitten, kun on tämä tosiaan tämä osittainen liikekannallepano. Nyt Venäjällä, Venäjällä monet kenraalitkin, tietysti ensin ensi, ensi EVP-kenraalit puhuvat, ja san valittavat sitä ja ihan siis myöskin hän, sieltä joukkojen komentajakenraalitkin ovat sanoneet, että se liikekannalle olisi pitänyt panna kesällä voimaan. Et jo silloin näki, että Venäjällä ei ole tarpeeksi joukkoja ja niin poispäin. No nämä kirjeenvaihtajat selittää, että, ei ole pelkästään semmoisesta kysymys, vaan että se on ihan katastrofaalisesti, miten Venäjän joukkoja on johdettu. Että ei ole viestiyhteyksiä, nämä eri joukko-osastot ei pelaa yhteen millään lailla. Ja että se on niin kuin koko tapa johtaa, kommunikoida, käydä sota on ihan katastrofaalinen. Ja sen takia Siinä käy, on käynyt huonosti ja käy ilmeisesti jatkossakin. Tämmöistä kritiikkiä on esitetty. Ja nyt sitten niin Putin on tavallaan siinä mielessä välikädessä, että jos nämä tuki, hänen tukijoukkonsa alkavat olla vähän erimielisiä, niin sitten jos hän yrittää kansalliskaartia käyttää omia joukkojaan, omia tukijoitaan vastaan, niin se on aika vaikea tilanne, koska silloin Jopa kansalliskartissa voi tulla jakoa. Ja nyt tämä tilanne on vaikuttanut eskaloituvan. Ja jos siellä tulee entistä huonompia tuloksia sieltä rintamalta, niin, niin se on varmasti tuota myrkkyä Putinin asemalle ja edelleenkin aiheuttaa näitä ristiriitoja yhä enempää, enemmän. Ja nyt sitten pitää muistaa, että nyt jos se värväätte, vaikka 300 000, miljoonasta niin nyt puhumattakaan, mutta vaikka nyt olisi, sanonut, Soiku sanoa, että 200 000 olisi onnistunut, onnistuttu värväämään, sehän on aika huolestuttavaa, jos 300 000 oli tavoite ja 200 000 saatiin, ja niistäkin ilmeisesti melkoinen osa on nyt sitten ollut vähän ristiriitasta, että ne on ollut tosiaan jopa sotilaskoulutusta vailla olevia henkilöitä. Mutta niillä on omaisia, läheisiä. Ja tilanne muuttuu aivan toiseksi, jos sota on etäinen, kaukainen asia, kun että sun oma poika tai tyttö pitää lähteä sinne sotimaan. Kyllä äidin vaistot silloin herää. Ja nämä äidit on ollut Venäjällä aika voimakas, sanotaanko, jonkinlainen painostusryhmä. Sotilaiden äidit. Eli kyllä Venäjällä on nyt hyvin tämmöinen tilanne, jossa, jossa Putinin Kotirintama on sellainen, joka saattaa pettää jossain vaiheessa, Eli samalla lailla kuin se eturintamakin. Eli tämä ongelma pitäisi syvällisesti oivaltaa, että tämä Ukrainan armeijan upseerit ovat pääasiassa Venäjällä koulutettuja, he tuntevat Venäjän ajattelutavan, sodankäyntitavan niin heikkoudet kuin vahvuudetkin. Ja he käyttävät nyt häikäilemättä tietysti hyväksi näitä Venäjän heikkouksia. He osaavat ja, ja tietävät, miten nämä viestiyhteydet saadaan katkaistua. Ja he lähettävät tietysti myöskin väärää informaatiota. Ja he tietävät, että nämä komentajat on peloissaan ja ne ei uskalla ottaa niin kuin itselleen vastuuta tappioista ja epäonnistumisista, toisten vastuuta, joten ne toimii nämä komentajat yhä enemmän luottaen vain omaan kykyynsä ja oman, oman pataljonassa taisteluun. Ja sen jälkeen tämä pataljonen yhteistoiminta ja koko tykistön, ilmavoimien, kaikkien yhteistoiminta, jos ei se pelaa, sehän on se tuli ja liike. Niin jos nämä perusteet alkaa niin kuin rapista, niin Venäjän kyky puolustaa näitä alueita, se tulee yhä heikommaksi. No tulevaisuus näyttää, miten tässäkin käy. Mutta joka tapauksessa siltä tuo näyttää, että Putinin ikään kuin joukot, kotijoukot vähän siellä jo repeilevät. Ja tietysti rintamalla myös. Se, että mitä siitä seuraa, on sitten taas toinen kysymys. Se toiveikkaana Suomessa nämä lehdet ja asiantuntijat, asiantuntijat tietysti haluavat ajatella niin ja kaikki varmasti, että Putini, jos hän joutuu syrjään, niin tilalle tulisi sitten joku tämmöinen lännen kannalta miellyttävämpi henkilö tai jopa ihan ystävällinen. Sehän on tietysti aina toive. Mutta toinen vaihtoehto on, että sinne tulee entistä jyrkempiä henkilöitä, joillekka, joiden otteet on vielä kovempia ja ydinasekynnys voi olla vielä matalampi. Nämä on kaikki sellaisia asioita, joista me emme tiedä. Ja joka tapauksessa me emme voi tämmöisen kyllä ihmistiedon perusteella voimme, miten ihmiset yleensä käyttäytyy. Sillä voidaan tehdä johtopäätöksiä jonkun verran, mutta nyt venäläinen kulttuuri ja venäläisten ihmisten toimintamalli on tietyllä alalla ja ajattelutapa erilainen kuin mitä meillä lännessä. Niin sen takia meidän täytyy olla varovainen, kun me rupeamme läntisten kriteerien perusteella arvioimaan Venäjän johdon ja Putinin aivoituksia. Tämmöisessä tilanteessa niin meidän pitäisi oikeastaan olla valppaana näkemään erilaisia mahdollisuuksia. Ja tuo meidän lehdistön ongelma ja näiden asiantuntijoiden, joita haastatellaan, siis meille ei vieläkään lähdetä siitä, että haastateltaisiin sellaisia henkilöitä, joilla on vähän niin kuin erilaisia näkemyksiä, jotka on perusteltavissa. meille koko ajan yritetään esittää hyvin homogeenista, vähän niin kuin diktatuureissahan esitetään. Sen takia se menee diktatuureissa pieleen, että jos Putinille kaikki yrittää esittää saman suuntaista positiivista viestiä, niin kuin vähän nyt meidänkin media yrittää meiltä meidän ja länsimaiden tilanteesta esittää ehkä vähän ylioptimistisia näkemyksiä näiden asiantuntijoiden suulla, jotka itsekin sanookin, että Linnellähän sanoi, että tarkoitus on tässä tyynnyttää, että ihmiset ei olisi huolissaan. Mutta silloin kun on todellisia kriisejä tulossa, niin eihän sillä mitään voiteta, että ihmiset on kuin ellun kanat tyytyväisiä, että mitään ei ole, eikä ei kyllä tässä kaikki selviä. Ihminen on sellainen, että yleensä ihminen ei tee muutoksia kuin pakon edessä. Sellaisia muutoksia, jotka ei ole ja tekemään toimintoja, jotka ei hänelle rutiininomaisia ja tottumukseen perustuvia. Näin ollen kyllä tarvitaan semmoista, niin kuin tuo kritiikki oli, että Putininkin täytyisi saada todellista tietoa, niin myöskin Suomen kanssa, vaikka putinia Putineja ollakaan, niin meidänkin täytyisi saada tietoa ja meidän pitäisi voida painostaa oikeasti, ettei tästä pääse koko koira veräjästä nämä viranomaiset niin, niin siellä sotilaspuolella, siviilipuolella kuin kaikkialla. Se on vähän sama kuin hengellisestä puolella me ollaan päästetty alas niin, että, että tuota, ihmisten todellinen auttaminen ja, ja sieluhoitotyö on mennyt lähes, lähes naurettavuuksiin. Niin, niin, sama homma on tässä kaikessa. Eli kun ruvetaan liikaa myötäilemään, yritetään löydä semmoinen positiivinen kuva ja kaikki on hyvin ja mitään muutosta ei tarvitse tehdä. Sehän on, se on tänä päivänä semmoinen iskusana ollut, että saa tehdä ihan mitä huvittaa ja sitten jos tekee jotakin vähän väärin tai itselle vahingollista, niin ei sitä tarvitse mitään muutosta siihen tehdä. Ja tämä on se vakava kysymys, että uusissa tilanteissa pitäisi olla uudet keinot ja, ja te, tehdä muutoksia niissä asioissa, missä on heikkouksia. Eli hyviä asioita pitäisi vahvistaa ja heikkouksia vastaan pitäisi, niitä pitäisi karsia ja niitä vastaan taistella. Ja se on kaikkein vaikea, Itsessään olevia Heikkouksia ja vastaan on erittäin vaikea taistella. Toisten heikkoudet on kyllä ihan mukava ja helppo huomata, ainakin jos heidän kanssaan on eri mieltä. Tämä on se peruskonsepti, jonka kanssa me olemme tekemisissä. Ja juuri sen takia historian, ja tuleva, historian opettanut tulevaisuuden ennustaminen on äärittämän vaikeata. Ja siinä pitää olla sellaista varovaisuutta mutta varaa ei venettä kaada. Eli kyllä meidän pitää vakavasti suhtautua ihan siitä riippumatta, mitä joku näyttää todennäköiseltä tai epätodennäköiseltä. Ensisijaisesti tietysti se, mikä on jollain lailla todennäköistä. Ja näissäkin asioissa meilläkin on kriisit, on nyt tällä hetkellä ihan todennäköisiä. Eli niitä vaihtoehtoja kannattaa miettiä, käydä läpi ja esittää vaatimuksia viranomaisille, hallinnolle, johdolle. Kyllä se on sama siellä Venäjällä kuin Suomessakin. Eli meidän hallinto tekee virheitä. Ja nyt jos me opetellaan se, että me emme puutu, emmekä kritisoi, niin kuin Venäjän kanssa on nyt opetellut, että valtaosa ei kritisoi, ja jos kritisoi, niin joutuu helposti 15 vuotta vankilaankin. Niin Suomessahan on nyt kaikenlaista nämä valtaa pitävät suunnitelleet kaiken maailman tämmöisiä maalittamishommia ja muita, joissa siis ä, asia voi olla ihan hyvä, mutta sitä voidaan käyttää aivan väärin tarkoituksiin. Siihen, että vajennetaan erilaiset kriittiset äänet. Ja tämmöiset terveet kriittiset äänet, ne ovat, niin kuin, ne ovat hyvin tärkeitä, koska niissä pyritään siihen, että tulisi muutosta, joku toimintamalli, muutettaisiin, eikä jatketaisiin koko ajan, lyötäisiin päätä seinään. Nythän meillä on hallituksen, ja aikaisempikin hallituksen, mutta on selvästi tämmöisiä trendejä. Aina keksitään tämmöisiä trendejä, ja niitä yritetään ajaa pyssyyn olosuhteista piittaamatta. Niin kuin tästä vihersiirtymää, ja ei, ei vielä ainakaan mun ymmärtääkseni ole tehty sitä, että näitä fossiilisia polttoaineita ja muita olisi varauduttu käyttämään, Eri tavoin, jos tässä kriisiä pukkaa. Ja tämmöistä. Mutta mennään näihin asioihin sitten tarkemmin myöhemmin. Ja, ja jos haluatte olla pohtimassa minun kanssa näitäkin asioita, älkää epäröikö. Tämä ei maksa tämän kanavan tilaaminen teille mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille. Ja mennään eteenpäin näiden. Mielenkiintoisten mutta haastavien asioiden äärellä. Ja muista, muista miettiä itsekin, käyttää näitä aivoja ja ajatella niitä asioita, miten sinä voit parhaiten suojella perhettä itseäsi ja tätä meidän yhteiskuntaamme. Ja säilytä semmoinen terve kritiikki kaiken aikaa niin itseäsi kuin muitakin kohtaan ja ennen kaikkea niitä jotka meitä hallitsevat. Se on se perusasia. Jos me niitä kohtaa, jotka meitä hallitsevat, ryhtymme vaan myötäeläiksi tai myötä karvaan olijoiksi, niin silloin kun se terve kritiikki vaimenee, niin he tekevät yhä hölmempiä ratkaisuja ja pitäytyvät myöskin niissä virheissään, mitä ihmiset yleensäkin tekevät. Kiitos paljon ja jatketaan. Hei hei!